Mestaruussarjan ottelut käynnistyvät sunnuntaina, kun Inter saa vieraakseen IFK Mariehamnin. Ottelua ennakoimassa on Inter-kasvatti Arttu Hoskonen. Moro! Moro! No niin, parin viikon pituinen maaottelutauko alkaa olla ohi ja sunnuntaina päästään taas pelaamaan täällä Veritas-stadionilla. Mites tauko meni? Ihan hyviä. Viime viikolla oli muutaman päivän tauko, että siinä sai levätä ja sitten tää viikko ollaan reenattu ihan normaalisti ja ihan hyvä fiilis oli. No minkälainen tunnelma joukkueessa on, kun ratkaisupelit vihdoin alkaa ja niihin päästään lähtemään vielä ihan sarjataulukon piikki paikalta? No varmaan aika odottavaista, että haluaa. Tässä on pitkä aika, kun on ollut viimeksi peli, niin halutaan pelata nyt kovia pelejä. Kyllä, sarjajärjestelmä tosiaan muuttui täksi kaudeksi ja nyt loppukauden pelit pelataan ylemmässä ja alemmassa loppusarjassa. Miltä tämä uudistus vaikuttaa tällä hetkellä ja millä mielin lähdit itse viimeisiin peleihin? No mun mielestä se oli ihan positiivinen uudistus, että mitä nyt katsoo tätä sarjataulukkoa, niin erittäin tasasta ollut molemmissa päissä ja oli kova kamppailu siihen top 6, pienet erot ja ei ole muuta kuin positiivista sanottavaa, että nyt ja etenkin nyt nämä loppupelit niin varmaan kiinnostaa ihmisiä paljon enemmän, kun kaikilla on jotain pelattavaa. Kyllä. Jäljellä tosiaan on siis 5 kovaa ottelua kärkipään joukkueita vastaan ja ensimmäisenä vieraaksi saapuu IFK Mariehamn, jonka viime visitistä nyt ei ole aikaa kuin reilu kuukausi. Silloin pisteet ei Turkuun. Mika Ojalan viime hetkien rankkarimaalilla. Onko mielestäsi odotettavissa yhtä tiukka ja jännittävä kamppailu nyt suuntaan? No joo, me ollaan ne 3 kertaa kohdattu tänä vuonna ja nyt tulee 4 se tuttu joukkojen vastas ja kaikki matsit on ollut tiukkoja. Odotan vähän samanlaista peliä, mitä meillä oli viimeiskin täällä Turussa, että matala pokki vastaan pitää pelata ja löytää niitä kovavia syöttöjä ja murtaa niitä hyvä puolustus. No, Inter on tehnyt tällä kaudella jo 39 maalia, mutta sun oma maalitili on vielä avaamatta. Vieläköhän tähän on odotettavissa muutoksia loppukauden aikana? No toivottavasti, että saa nähdä. Toivottavasti se yksi nyt ainakin tulisi tällä kaudella. Niin, jos olisi sellainen ratkaisumaali vielä, niin aina parempi. Se olisi aina vielä parempi. Kyllä. Sen lisäksi, että sunnuntaina täällä on tarjolla turkulaista huippufutista, niin silloin vietetään myös Turun päivää. Millaisia menovinkkejä sulla olisi antaa turkulaisille sunnuntaiksi? No, tehkää mitä tykkäät. Siinä alkupäivästä tulkaa videoa katsomaan meidän matsia. Ja sitten illalla tietysti olet mennä katsomaan ilotulitteja tuonne Turun keskustaan. Kyllä. Eli Inter, IFK Mariehamn sunnuntaina 15.9. kello 17 Veritas-stadionilla.